Yhtiö aloitti viinan polttajana. Siitä tulee nimi Lahden Polttimo. Polttimo Oy ostaa pohjoismaalaista ohraa ja valmistaa siitä mallasta ja mallasuutteita ja näiden kahden johdannaisia kansainvälisen panimo- ja elintarviketeollisuuden raaka-aineeksi. Pääosa meidän maltaasta menee oluen tuotantoon. Panimoteollisuudessa mallas on sokerin lähde oluen valmistukseen ja käytännössä jos Suomessa juo oluen, niin mallas on meidän valmistamaa. Elintarviketeollisuudessa maltaasta ja mallasuutteesta on hyötyä lähinnä suutuntuman ja maun ja värin säädössä. Voisi sanoa, että jos olet syönyt Suomessa tummaa leipää, niin todennäköisesti olet syönyt jotain meidän tuoretta. Yritys valmistaa tänä vuonna 355 000 tonnia mallasta, josta kotimarkkinoihin eli Baltia, Ruotsi, Suomi menee noin 65%. Ja loput viedään sitten ulkomaille Venäjälle, Englantiin, Saksaan, Venezuelaan, Afrikkaan, USAhan. Yhtiö toimii Lahdessa Vesijärven rannalla, Ruotsissa Kattegatin salmen rannalla Halmstadissa sekä Liettuan Vilja-aitan keskellä Planeviksessa. Meillä on raaka-aineen hankinnan ja logistiikan kannalta erittäin hyvä tilanne, koska Suomi on käytännössä saari. Tänne on hyvin vaikeaa tuoda Euroopasta panimoteollisuuden tai elintarviketeollisuuden näitä raaka-aineita, koska se matka on niin pitkä. Konsernimme yhteenlaskettu liikevaihto vuonna 2013 oli 170 miljoonaa euroa. Samana vuonna työllistimme 185 henkeä. Yritys on 132 vuoden aikana muuntautunut ja tarkoitus on jatkossakin muuntautua. Tämä kyky löytää uusia asioita on perustavanlaatuinen sellainen ominaisuus, mikä meillä vaan pitää olla. Kun sanotaan, että me olemme perheyritys, niin se on ilmaisu laadusta, pitkäjänteisyydestä, osaamisesta ja ylpeydestä siihen omaan yritykseen.